Hyvät naiset ja herrat, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon saanut teiltä hemmetisti hyvää palautetta mun OmeTV-videoista, joten sitä on tänään taas luvassa. Niin pistäkää tähän videoon tykkäys ja kommentti, niin nyt laitetaan OmeTV auki ja lähdetään perseilemään. Wagwan. Mikä tää Moro. Onko teillä mitään aseita? on? Joo, mihin hintaan lähtis? Käyskö 1 euro ja tämmönen pistooli? Mulla on tämmönen tällä hetkellä. Häh? Mulla on tämmönen tällä hetkellä, niin sulla on se Oho. tämmönen. Mulla on tämmönen suoja. Anna mulle vähän vettä, Oro. Okei, no mut entäs mulla on tämmönen. Oho, vielä pahempi. Älä tukehu. Hei, mulla on teille haaste. Tässä on jokaisen keskellä kameraa. Laita vettä sun suuhun ja mä koitan naurattaa sua. Nyökkää, kun sä oot valmis. Minkä takia kotkamies meni puuiloon? Käkää. Kää. Wagwan. Nyt mä ajan parkkiin. Älä skippaa kottamaan. Nyt on aika parkkeeraa auto ja pistää bileet käyntiin. Mitä jätkä? Ei tässä. Nyt teillä on elämänne paras mahdollisuus lähettää terveiset koko Suomen kansalle. Kauhajokilaisille vaan me lähetetään. Vartijatemppu täällä näin. Mikä on Kauhajoen pahamaineisin getto? Se on Kalkunmäki. Kalkumäki tai Filppula. Okei. Pitää mennä Kalkunmäkeen. Onko tää kotkamies? Ei vaan niinku oikeesti. Miksi sä näytät ihan kotkamieheltä? Siis Antto, ota. Varmaan on semmonen alfa-genetiikka. No kai vittu toi on se. Jaa, okei. Oho, sori. Okei, mäkin pyydän anteeksi, ei ollut tarkoitus. Joo, mitä musiikkia sä kuuntelet? Mä tykkään kuunnella Antti Tuiskua. No niin. Antti Tuisku, se on niin ihana. Jep. Se on oikein ihana. Vitun kotka-tyyppi. Oot sä kotka? No, miksi sun kaverin piti olla vasikka? Kukaan ei tykkää vasikoista. Haluatteko te yhden haasteen? Joo. Onko teillä vettä siinä? Oh. Joo, laittakaa suut täyteen vettä, niin mä kerron teille vitsi. Minkä vitsi? No, mä kerron sen sitten. Nyökkää, kun sä oot valmis. Kaverille kans vähän. Kaverille kans. Okei, hyvä. Mitä kotkamies sanoi puuilossa? Käkää. Okei. Nyt mennään vielä vähän sit niinku rankemmaksi. Minkä takia poliisi meni Arnoldsiin? No koska sieltä saa munkkeja. Naura nyt vittu. Sä oot tälleen vaan se. Ihan naama punas. Oliks tuolla toiselle edes vettä suus, kun sä oot naurannut jo joku 10 kertaa? Hei, ei oo niinku soveliasta kusettaa. Tosta tulee iso katusakko. Okei. Nialasen vaan ne vedet, niin ei mene mutsin lakanat pilalla. Joo. Moro. Morjes! Mitäs mies? Ei mitään, Suomen etinkin. Vittu, mä olin just sanomassa, että sä näytät siltä, että sä sä oot silleen mitä mä selitän toi sana? Että vitu kova Psykoosissa. jääkiekko-fani. Ei, kun mä oon jääkiekkoilija. Pelaat sä vai silleen vaan vapaa-ajalla? Ei, kun SM Liigassa. Oikeesti. Joo, Pori S's. Mikä sun nimi on? Valtteri Filppula. Ländagestanissa. Hei, tuon mä tiedän, toi on se kotku. No, toi on se, se. Ja Oota, vaan Justin Bieber teillä. oikohan mä nyt jossain TikTokissa kohta? Olet. Oikeestikko. Voi jutku. Moi. Mä tarjoan pikaterapiaa OmeTV:ssä täysin ilmaiseksi, niin kerro vaan, että mitä sulla on sydämellä. Sä näytät ihan siltä joltain TikTok-ajalta ja kuulostat. Mä en nyt saa päähäni kuka se on, mutta... No on kyllä nykynuorisolla aika pienet huolenaiheet. Ja siitä niin valitetaan, että elämä on vaikeaa, mutta sit huolenaiheet on tätä tasoa, että kuka TikTokkaa ja toi oikein. Ja... Ni hao. Yo, Shishi. Cheers, what's up, bro? I'm very good. How are you? I'm good. Have you heard about me? You're famous, right? Yes, Justin Bieber. Moro. Kotkamies! Moro! Mitä? Onks kaikki hyvin? Totta kai! Jos mä olisin,
Jos mä olisin lampun henki, niin mitä te toivoisitte? Mikä? Jos mä olisin lampun henki, niin mitä te toivoisitte? Sun persettä. Okei. Okay. No kuka sä oot? Olisiko sulla mitään normaalia toivomusta mulle? Teet sä jotain videota? En. Lupaatko? Lupaan. Shishie, ni hao. Konnichiwa. Onko sä äijällä kaikki ihan niinku ok? Oh. Joo, mitä sä niinku teet siellä? Pelaa My Winter Caria tekstaa. Okei. Sä pelaat My Winter Caria, tekstaat ja sit sulla on Ome-TV päällä. Pitäisikö sun laittaa tuohon vielä TikTok-live ja sitten Lassi Kulmanin Kick-live päälle, niin varmasti on tarpeeksi neuroosi. No, mulla on musiikit jo täällä päällä vielä taustalla. Okei. Ja sitten Denssi tuulessa ja Monsu tässä. Ja... Eli yrität sä sanoa, että sä oot dopamiini-addikti? Kyllä, ADHD suorastuna. Okei. Aika normaalit setit. Jep. Antti Tuisku on mun lempiartistina ihan meidän kesken. Okei. Joo, mulla on Antti Tuisku fanipaita. Ihanaa. Se on niin ihana. Nähdään. Oot sä Antti Tuisku? Ei, mä oon pirun jäykkä. Antti Tuisku ilmielävänä. Hei, kuka siinä sun vieressä on? Mä oon nähnyt sun videot. Mikael Gabriel. Antti Tuisku ja Mikael Gabriel. Sinä, mä oon nähnyt sun videot sun TT:ssä. Okei. TikTokissa. No se on hieno juttu. Kiitos siitä. Älä skippaa, kotkamies, älä vittu skippaa. Voinko sanoa Free Williami? Mitä Viljami on tehnyt? Sano Free Williami. Mitä Viljami on tehnyt? Mistä sitä syytetään? Sitä syytetään aika kaikesta. Voinko please sanoa Free Williami? Free Eetu. Ja Free Sano Veete. Free Eetu uusiksi venää. Free Veete. Mun Eetu on mun friendi, voinko please sanoa Free Eetu? Free Veete. Ei. Sano Eetu. Kotkamies, voinko sanoa moi Sampsa? Moi Leevi. No ei. Voinko sanoa... Mut ei mitään, hei Joo. Mä menen Lassi Kulmanin kanssa tekemään nyt pari Joo, verotusta. shoutout siinä kotkamies ja nähdään. Mä haluan TikTok-video. Joo. No niin, hyvä. Wagwan. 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 You good? I'm very good. How are you? We're fine. Are you Mexican? Yes. Amigo. ¿Cómo está, mi amigo? Cabrón. ¿Qué pasa, hermano? ¿Qué pasa, hermano? Did you see Sí. Bueno. Did you see the El Mecho things? What do you think about that? Huh? Can you repeat? Did you see the El Mecho news? No, I don't watch news. News are propaganda. Okay. Yeah. Only propaganda news here. ¿Cuál es tu nombre? Where are you from? ¿Cuál es tu nombre? Sí. What's your name? Hermano, listen. El paquete está en la terminal. Sí, claro, el paquete. Cocaína, hermano. Plata o plomo. Sí. Plata o plomo. Yeah. Vittu te ootte kyllä hävyttömiä jätkiä. Miss päin sä oot? Mä oon tällä hetkellä Mexico Cityssä. Etkö osaa espanjaa? En oo. Mä oon Meksikosta. Tiedättekö missä sijaitsee? Missä? Se sijaitsee Espoon keskuksessa. Oi, hyvä. Joo, paistettiin kerran ST:n kanssa makkaraa siellä. Moi. Moro. Kutkomies, ui. Joo, tää ei oo oikein. Hei, mulla on tommonen samanlainen. Kato. Pistä vaan peruukki päähän, tiedätkö? Oot sä kotkamies oikeesti? En oo. Teekö nää liveä YouTubesta nyt? En tee. En mä oo kotkamies. Oothan. Hei, mut laita säkin peruukki päähän. Voitko laittaa? Joo, ja nää ei oo siis mun oikeat lasit. Ei nääkään Äijä mun. tekee... Joo. Siis mä jotenkin törmäsin täällä johonkin tyyppinen, niinku ties mun nimeä, mä en tiedä. On tunnettu jossakin kaduilla, mä en tiedä jotain. Sanotko uudestaan, sä oot tunnettu kaduilla. Missä kaduilla sä oot tunnettu? Ne vaan sanoo jotain. Tiedätkö ketään Eikka-nimistä tyyppiä Varkaudesta? Mä oon se. Eli jos tulee Varkauteen, niin siellä kannattaa niinku katsoa niin sanotusti olan taakse. No joo. Okay. Hetkinen muuten äijä aina tekee hyviä videoita. Varkauden Eikka. Kutsuuko ne sua Varkauden Eikaksi? Ei, vaan niinku Varkaus on kaupunki ja sitten niinku... Joo, mutta tiedätkö Varkauden Eikka? Se on sun No kriminaali joo, nimi. jotenkin. Kotka vei! Moro.
Mietin, miten mä oon kotka, et ei vittu oo. Jatka vaan. Jatka vaan. Mä mietin, miten mä oon kotka, et mä oon kotka, koska sä oot vittu rattaa. Miksi sä peität sun suhun koko ajan, kun sä teet tolla? Koska mä naurattaa ja hävettää. Okei. No on kyllä syytä hävettää. Mulla on meinaa nauha päällä. Et ihan syystäkin. Joo, mulle ei satasella samaa, mitä sä oot napannut. Siis oikeesti, kerro sun kontakti mulle. Mä haluan tietää sen nimen. Ei vittu, oot sä oikein mitä mä Moro. Hei, sä näet tosi tutulta. Miksi? Eikö toi jos se kenen kaveri ideltiin silloin täällä hänsikaan kauan siitä tai... No ei ole toi joku vanha mies. Siis kenen kanssa te ootte riidellyt OmeTV:ssä? No joku mies se Ei oli, ainakaan kun hän... sun kanssa, ei se ollut toi. Ei kun Niin. hän kuulostaa ihan. Ei sillä varmaan ollut näin hienoa Meksikopaita. No en usko. Mä tein muuten Meksikosta koulussa yhden tämmösen työn. Joo. Mä teen töitä Meksikossa. Miksi? En mä voi kertoa. Cool. Salainen juttu, hermano. Niin. Hermano, ¿qué pasa? ¿Cómo está? Ei, tää on tää, ei. Hola, amigo. Hola, amigo. Hola, amigo. Hola, amigo. Miksi nää kaikki vittu skuppaamaan? Kuulet sä? Mulle tähti taivassa anna Hei kotkamies, veno. Amigo. Häh? Amigo. Amigo, mitä mies? Ei, tässä. Perussetti. Onko sulla live vai YouTube-video päällä? YouTube-video ja live. Mutta mites menee? Hyvin tässä menee. Kerro vaan, mitä sulla on sydämellä koko Suomen kansalle. Mulla menee hyvin ja mä haluan pitää kaikista turva, niin kuin tukea, eikä tarvitse ketään kiusata tai pahoinpidellä. Se on just näin. Oikeasti hieno kuulla. Kyllä. Hieno kuulla, että fiksuja nuoria löytyy edelleen. Ja stop kiusaamiselle ja väkivallalle. No se on just näin. Fuck kiusaajat. Vedetään kiusaajia turpaa. Ei väkivalta, puhumalla selviää. Näitä ei tarvitse käyttää, suu on keksitty. No joo, se on ihan totta. Ei tarvitse kellekään tulla ongelmia tai poliisiasioita. Me ei jaksa poliiseja. Sitten on kanssa tykki olemassa. Niin. Sillä loppuu suunsoitto hyvin äkki. Kuilon asiakaspalvelusta. Täällä on kotkamie. Onks sun live? Ei lopeta. Hei, pistä salama pois, sä pilaat mun klipin. Vittu kotkamies, läkä Tuomessa. Onks sun live? Onks sun live päällä? Kyllä, eli teidät on läkätty, ei mua. Haist vittu. Ei. Monta kattoa teidän livessä? Arva. 240. 2400. Ei vitussa. Hei lopeta, sä penni. Mitä klassista musiikkia sä siellä kuuntelet? Siis ihan leijaa oikeesti. Et mä arvostan kyllä. Tiedätkö vanhan liiton meininkiä? Kotkamies, mikä retto. Mitä te kuiskitte? On tosi epäkohteliasta kuiskia selän takana. Ei kun mä haluan, että sä oot livessä. Mä en oo lives. Mikä sua pelottaa? Kaikki on ihan hyvin. Varo, ettei äiti kuule. Äippä tulee ottaa puhelimen pois. Käkää! No niin, nähdään. Moro. Pau. Mitä jätkä? Ei taas mielipide Kotkan meripäivät. Ihan kona. Siellä on vitusti nisteä. Niin on. Joo. Ihan vitusti. Siellä saattaa esimerkiksi törmätä pullikseen bensokänneissä. Niin. Mutta ei se mitään. Goblini on goblini. Siis siellä saattaa legit niinku törmätä ehkä kotkamieheen. No jos hyvä tuuri käy, niin joo. Mä oon vähän niinku semmonen lampuhenki, että silloin kun sä kaikista vähintään sitä oletat, niin mä tuun silloin esille. Ni hao. Ni hao. Xie xie.
Yeah, I don't speak that language. Se on muitesta. Joo, hyvä. Koska Wunderbaum. jos sä sanoit, että sitä niin täällä on suomalainen musiikki. Sori, moi. Yksi kysymys. Joo. Onko teillä neuroosit? Mikä vittu se on? Neuroosit. Neuropsykoottinen. Niin, onko teillä neuroosit? Oo. Eihän mullakin. Moi. Sä oot täällä kyllä joka kerta, kun mä avaan tää äpe. En oo. Olet! En Tää on nyt toinen kerta, kun mä oon täällä ja mä näen sut täällä. Niin. Vasta toinen kerta. Häpeä. En häpeä. Kuka on sun suuri fani? Suuri vai suurin? Suurin. No mä väittäisin, että varmaan Puuilon toimitusjohtaja. Asutko Stadis? En, mä asun Lahdessa. Lahes. Niin. Mun ex asuu siellä. Okei, kiva. Mä kerron sille terveisen. Et Ei sano, mitään. se on kauhea. Joo, mä sanon, että sä oot Ome TV:ssä joka päivä. Ei, en mä oo joka Joo. päivä omes. Mä en oo joka päivä. Mä mustamaalaan sut sillä. No, mä en oo joka päivä Ome TV:ssä. No, joka toinen. Voiko sä sanoa mun poikaystävälle jotain? Monta sulla niitä on ollut? Ei mä kuvaan sille nyt, niin voiko sä sanoa sille jotain? Onks tää nyt se entinen poikaystävä vai uusi vai tän hetkinen Ei, vai? se on mun poikaystävä nyt. Siis se mikä on sun eksä tällä hetkellä vai? Ei. En mä tajua tätä kuvioa. Siis se on sun Siis tää on mun poikaystävä poikaystävä. ollut ja se asuu Ei, Lahdessa. se on nykyinen. Okei. Hei, mikä sun nimi oli ennen kuin mä lähetän nämä terveiset? Sebastian. Sebastian, sun eksä on joka päivä Ome TV:ssä. Aamuja. Mä en se eksä! Muista lähettää Seballe. Mä en oo sen eksä! Mä oon sen... Siis, No hei, kuuntele. kyllä se ton videon jälkeen on. Siis Sebastian on mun poikaystävä nytten. Kuka on sun eksä? Jami, ja se on Lahdessa. Okei. Ja tää on Sebastian, kelle mä äsken kuvasin. Ja sä sanoit, että mä oon se eksä. Eli Seba on sun eksä ja Jami on sun poikaystävä. Ei, just toistepäin. Okei. Eli Jami on sun poikaystävä. Ei. Joo, kuhan kiusasin vaan, se oli läppä. Mut hei, kaikkea hyvää sulle ja Sebastianille. Ei, voiko sä tehdä please sano Sebastianille jotain? Hei Sebastian, sun tyttöystävä on joka päivä Ome TV:ssä, mutta mä toivon kuitenkin teille onnellista avioliittoa ja näin poispäin. Joo, Ei jää ainakaan epäselväksi, kenen vuoro tehdä lohikeitto tänään. Joo, juu. Yeah. Moi taas. Moi taas. Sä oot Ai tänne niin. kuvakulmaa. Mun poikaystävä tykkäsi siitä viestistä. Haluatko sä Ei. nähdä, mitä se laittoi mulle? No. Noin. Se laittoi nauruemojiin. No voi kun ihana nuorta rakkautta ilmassa. Tosi söpöä. Kiitti. Mitä Alfa? Mitä mies? Mitäs tässä? Onko sulla mitään hyviä riimejä mielessä? Eipä nyt oo. Mulla on Okei. pari oikeasti aika kovaa riimiä tossa. Kerro. Hovioikeuteen, Suomi räppäreiden joukko murhasta, oma syyllinen, en tarvii lakimiestä turhaa. Chabi ala koukku, ei tuu vankilassa turpaa. Pau. Oho, baaris. Pitäisikö tehdä melkein biisi tosta? Pitäis. Tuolla Joo. pääsee pitkälle. Vittu ne on tyllisiä. No niin, mä oon ihan samaa mieltä. Nää kaikki vaan... Mä puhuin jotain... Mulla on teille haaste. Mulla on teille haaste. Kutkamies. Niin, moro. Mulla on teille haaste. Onko teillä vettä? Oh. Laittakaa suu täyteen vettä, niin mä kerron teille pikku vitsi. Okei. Minkä takia kotkamies sai porttikiellon Prismaa? Oota. Hei, sä huijasit. Mä oon kuunnellut sua. Mä voisin nyt ensin kertoa sen vitsin ennen kuin te nauratte. Eli minkä takia kotkamies sai porttikiellon Prismaan? Koska se meni pakaste altaaseen. Sitä ei ole tarkoitus nielasta. Juu, ihan hyvin feikkaat. Pitäisikö munkin olla tälleen? Noniin, älä tuukehu. Tai jos tuukehut, niin älä laita mulle laskuun.
lattiakin on märkä. Sun takia. Niin, siitä sattuu. Kotkamies! Tyyvileet! Tyyvileet! Sä olit Kouvolassa. Kouvola. Niin olen. Ootte sitten Kouvolassa. Sano Pertusta. Se mies, kuka oli Kouvolan niinku kaupan City Marketissa, se mies siellä alkoholiosastolla, se vanha mies, se oli meidän opettaja, vanha opettaja. Ai oli? Joo. Okei. Mä katsoin sun video, kun sä olit Saimaassa. Kiitos, kiitos. Oliko teidän entinen opettaja kova jätkä? Joo. No ihan ok. Hyvä pedari. Välillä. Okei, mitä se opetti? Kaikki, siis ala-aste opettaa. Okei. No, kai te näytitte sille sen video. Ei. Se itse Ei se tiedä, että se oli siinä videossa. Joo, kannattaa näyttää se sille joku päivä. Mut hei, liityt tuohon jotenkin noihin Meksikon kartelleihin, kun sulla on tuon paita päällä. No mä johdan sitä. Aika siisti. Kouvolasta voi keksiä vaikka miten paljon pahaa sanottavaa, mutta pakko sanoa, että Kouvolan nuoriso on kyllä aina 5/5. Erittäin hyvää jengi. Oli hyvä meininki taas OmeTV:n puolella jälleen kerran. Ja muistakaa, että jatkossa näitä videoita tulee aina 2 kertaa viikossa. Eli joka tiistai ja joka perjantai. Kanavan jäsenille videot tulee aina ennakkoon ja pidennettyinä versioina ilman mainoskatkoja. Eli kannattaa käydä hommaamassa Kotkaway Plus jäsenyys joko videon deskistä taikka sitten skannaamalla tästä tää QR-koodi. Hommaamalla jäsenyyden sä tuet kans suoraan kanavan kasvua, niin tässä vaiheessa kiitos paljon, että katsoit videon loppuun asti. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Kaka! Vihata poliisia, ei noudateta lakia. Mafiana